Tällä kertaa ollaankin sitten tultu tapaamaan Usko Lindiä, jota voidaan sanoa ehkäpä tällaiseksi mitalien kerääjäksi, hölkkämitalien kerääjäksi ja toisaalta varmaankin myöskin juoksujen erilaisen kuntotapahtumien kävijäksi. Kyllä. Koska tämä alkoi sulla? Mä olin 12 vanha, kun hakkapelittää hiihto Tammelassa. Joo. Ja hiirettiin umpihanke koululta toiselle, tehtiin siihen aikaan, ei ollut näitä latukoneita. Niin... Ja nyt olet itse 70-vuotiaana tässä sitten täällä, ja nouseeko sulla joku kuntotapahtuma erityisesti itsellä mieleen? Ehkä se on ensimmäinen täysmaratoni. Ja... Silloin tulin kotiin ja sanoin, että tämä oli ensimmäinen ja viimeinen kerta. Kuinka monta maratonia sulla on nyt? No, ei niitä kyllä, täytyy myöntää, että ei niitä kuin 4 kappaletta. Joo, joo. Mistä kaiken kaikkiaan tämä innostus sulla on lähtenyt tähän urheiluun, noin niin kuin että jatkuu myöskin? Jaa, se on vaikea sanoa. Suurin sysäys oli tämä, kun mä jäin eläkkeelle. Joo. Emäntä sairastui 2 kuukautta aikaisemmin, kun mä jäin töistä pois. Hän joutui sairaalaan ja jäi sille tielle. Mä ajattelin, että nyt täytyy jotakin keksiä ja sitten lähdettiin tälle tielle. Eli sulla on tämmöinen kuntoilutie ollut tässä nyt pitkään. Joo, se on nyt periaatteessa 35 vuotta noin pyöreästi, mutta sitten se pääsi vähän karkaamaan just tuossa 5 vuotta takaperin. Tarkoitat siellä mitä karkaamisella? No vähän liikaa niin kuin yrittämistä. Ajatellaan näitä, mun meni ensimmäiset 1000 tapahtumaa, niin mun meni 40 vuotta, niin kun mä sain sinne 1000 täyteen. Niin. Seuraava 1000 meni 4 vuodessa. Joo. Eli sä oot tavallaan tapahtumia kerännyt kuntotapahtumia. Joo. Kuinka monta kuntotapahtumaa sulla nyt tällä hetkellä on? 2323 on aika tarkka luku. No toinen sitten sulla on tämmöinen harrastus, voisiko sanoa näiden kuntotapahtumien myötä myöskin tullut tämä mitalien kerääminen. Se on tullut siinä yhteydessä. Joo. Kun muutama kerran sain mitalin käteen, niin sitä ajattelin, että tämähän on hienoa. Joo. Sitten tuli muutama tuttu tuolta Turun puolelta, mitkä kerästu sisäisi näitä siihen aikaan jo. Joo. Ja se vei mukana. Kuinka monta mitalia sinulla nyt niin kuin kaapista tai arkistoista löytyy? 2500 ja vähän päälle. Joo. Eli sinulla oli monta kuntotapahtumaa, mutta kaikista et itse ole saanut mitään. En ole. Mä olen saanut kavereilta niitä ja noin poispäin. Esimerkiksi suunnistuksessa, kun on niin, että siellä saa, kun vaikka kävisin 20 kertaa, niin yhden mitalin saa vuodessa. Nyt eletään tosiaan vuotta 2019, niin kuinka monta kuntotapahtumaa tänä vuonna sulla on? 124. Ja ollaan nyt elokuun puolessa niin. Välissä, vähän pikkasen elokuun puolen välin yle. Elikkä sä et ilmeisesti harjoittele ollenkaan, käyt vaan kuntotapahtumassa. No ei sinne paljon tullut harjoiteltua. Että... Joo. Se on. Mä olen yrittänyt pari viimeistä vuotta vähän vähentää niitä, mutta ei meinaa vaan. Joo. Mikä sinua näissä kuntotapahtumissa viehättää? Sosiaalinen tapahtuma ensinnäkin. Siellä näkee paljon tuttuja. Ympäri Etelä-Suomen meitä on semmoisia määrätty piiri, kun aina kokoontuu johonkin määrättyyn paikkaan. Tavallaan tämä on varmaan myöskin just semmoista sosiaalista kanssakäymistä. Niinhän se on. Ja nyt kun on niin sanotusti leskimies, niin... Se jää muuten se sosiaalinen puoli aika huonoksi. Miksei sinua ole nähty Kalevan kierroksessa mukana? Minun teki aikanaan mieli. Joo. Mutta kun mä olin kesät asfaltitöissä, niin eihän siellä pystynyt harjoittelemaan. Mä olin keräyksestä vielä, niin sanoit, että on paljon kavereita sulla, jotka kerää mitalleja. Niin miten sä näet, miten näiden kuntomitallien arvostus on? No, se on aika korkea niin, kuin täällä, niin sanotus piirin sisällä. Joo. Tällä kertaa mäkin toin sulle aika ison kasan mitalla ja mä olin just tämmöinen kanssa, että mun mitallit on ollut täällä kellarin nurkassa. Joo. Ja ajatus oli kuitenkin, että onhan se hyvä, että jos joku näitä kerää, niin kyllä, kannattaa antaa ja sellaiselle, joka niitä arvostaa tietystikin. Joo. Ja sitten tosiaan me sitten taas vaihdellaan kavereiden kesken, kun esimerkiksi Turun porukka, niin nehän siellä omalla piirillä saa omia mitalleita enempi kuin meikäläinen. Joo. Niin sitten me... Keskenämme vaihdetaan, kun tulee samanlaisia. Onko sinun mieleenpainuvin mitali, minkä sinä olet saanut? Tai itse saanut jostain tai suoritettu? Ehkä
ehkä Reiskan 200 maratonia. Hänelle tuli siis 200 maratonia täyteen, niin hän antoi silloin mitallin jokaiselle.